solmi on Pertti Pasasen suunnittelema. 40-luvun lopulla hän maalasi hemaisevia kuvia yksivärisiin solmioihin ja möi niitä Kuopiossa 100% tai vielä suuremmalla voitolla. Alkuperäiset olivat terylleeniä, mutta tämä tyttö on polyesteri. Näitä valmistettiin pieni määrä Tommi Aution mainion Spede-elämäkerran julkaisutilaisuuteen. Kirjailijajuhla pidettiin tietysti patentti- ja rekisterihallituksen tiloissa. Syyskuussa 2002 vierailin Kuopion Vilimeillä virallisena juhlakaluna. Elokuvafestivaalin kotiseutukoristeena esitettiin kaksi ohjaamaani ja Pertin tuottamaa ja näyttelemää, tähdittämää kotimaisen elokuvan komediaklassikkoa. Ne olivat Pähkähullu Suomi ja Noin seitsemän veljestä. Elokuvateatteri Kuva Kukossa oli tuolloin tilaisuus, missä savolaissyntyinen elokuvan tutkija Veijo Hietala kartoitti Pasasen komiikan syvintä olemusta. Hietala oli päässyt mietteissään asian ytimeen. Hänen mielestään Pertin metodi tehdä sketsejä oli sama, millä hän loi keksintöjä. Spede pysähtyi ihmettelemään jotain arjen ilmiötä, ihmisen tapaa toimia, jotain esinettä, esimerkiksi kynttilän jalkaa. Pertti kysyi itseltään, että miten tuon voisi tehdä toisin. Miksi kynttilän jalka vuotaa steariinia kintuilleen? Pomppasin pystyyn ja kehuin Veijo Hietalaa nerokkaaksi tutkijaksi, vaikka hän onkin Turussa opiskellut savolainen. Kerroin Hietalalle ja yleisölle kysyneeni kerran Pertiltä hänen luomisensa tekniikkaa. Pertti kertoi asian innostuneesti aivan samalla tavalla kuin Hietala Kuva Kukossa. Pertti kyseenalaisti itsestäänselvyydet ja loi siten kuolematonta komiikkaa. Jumalan olemassaoloa ja vilpitöntä äidinrakkautta hän ei koskaan kyseenalaistanut. Pertin tekemälle kynttiläjalalle myönnettiin viimeinen hänen 12 patentistaan. Pertin kynttilän jalka passaa kaiken kokoisille kynttilöille ja steariini ei sotke pöytäliinaa. Tapasin Pertti Pasasen ensimmäisen kerran syksyllä 1955. Jo seuraavana vuonna kirjoitin ja ohjasin mainosfilmin, jossa hän näytteli. Silloin Pertti sanoi, että tehdään joskus yhdessä oikeita elokuvia. Vuonna 1961 olimme kahteen Pekkaan keikalla Jämsän Alhonkylän maanmiesseuran talolla. Oli loskakeli ja räntäsade. Poikkasimme ensin Jämsänkoskelle vanhempieni luo syömään. Pertti poistui ennen juhlapaikalle lähtöä toiseen huoneeseen vaihtamaan tummaa pukua ylleen. Viisas isäni sanoi silloin minulle, tuo Pete pääsee elämässään pitkälle, se on nuuka mies. On tämmönen keli ja sillä on kalossit patiinien päällä. Me teimme Pasasen kanssa paljon yhteistyötä. Tuottaja Pasanen ei koskaan puuttunut ohjaajan hommiin. Hän järjesti taustat kuntoon ja näytteli. Elokuvien lisäksi tein hänelle juttuja radioon ja televisio-ohjelmiin, joita myös ohjailin. Opettelin kirjoittamaan Pasasen tyylillä. Muutamat erimielisyydet ohjelman teossa johtuivat minusta. Mätkätin hänen tavastaan selittää sketsejä. Pertti kertoi usein juonnossa, että nyt näemme hauskan sketsin, missä yksinkertainen Simo tulee vasemmalta ja sitten tapahtuu sitä ja sitä. Ja sitten näytettiin sketsi ja sen päätyttyä Pertti selitti taas, että mitä oli juuri nähty. Viimein huomasin, että Pertin ajattelu oli viisasta. Hänen selityksensä olivat monta kertaa hauskempia kuin minun kirjoittamani sketsit ja ohjelma-aika täyttyi vähemmällä materiaalilla. Pertti oli tyytyväinen yhteistyömme tuloksiin. Hän perusti Jukka Virtanen fanklubin ja oli sen preksy. Hän laati klubin säännöt. Pääsyvaatimukset olivat tiukat. Jäsenehdokkaan piti olla Kuopiossa syntynyt,
hyvin kuuluisa ja hänen nimensä oli pakko olla Pertti Pasanen. Jäsenen piti tarjota Virtaselle kahvit aina tavattaessa. Olen hyvin ylpeä meidän vuosikymmeniä kestäneestä kaveruudestamme. Opin paljon tehdessäni työtä Neron kanssa. Meidän yhteistyöhän Pertin kanssa alkoi sillä lailla, että yhtenä aamuna soi puhelin ja sieltä miesääni sanoi, että Pete täällä, tuutko tekee elokuvia, Virtasen Jukkakin tulee. Mä tulen tietysti ja tavattiin seuraavana aamuna. Mä tehtiin ensin muutama leffa ja sitten mä siirryin vakinaiseksi Virtasen Jukan kanssa Pertin töihin. Mä olin tuotantopäällikön nimikkeellä ja Jukka oli pääohjaaja. Meillä oli hienot tittelit, mutta palkat oli sitten niin kuin asialliset. Aina jos pyysin lisää palkkaa, niin titteli vaihtui päälliköstä johtajaksi. Et silloin täällä Maikkarin puolella oli hyvin tiukka tuotantopäällikkö Jouko Castrén. Tämä oli hyvin byrokraattinen laitos. Kaikki tilaukset piti tehdä hyvissä ajoin, lavasteet, puvut. Kaikki mitä ohjelmatekoon liittyy, ne piti olla monta viikkoa ennen. Ja eihän meillä ikinä ollut käsikirjoituksia tietystikään siinä vaiheessa, jolloin luotiin sellainen systeemi, että mä tuotantopäällikkönä mä aina tilasin jonkun 5-6 vakiolavasteita, että siellä oli kauppa, toimisto, lääkärin vastaanottoasema ja niin poispäin. Ja sitten tietty määrä rekvisiittaa ja sitten ne lähetettiin ajoissa ne oli ja niihin sitten kirjoitettiin. Aina kun nautuspäivä lähestyi, sitten pidettiin 300 Pertin ja Jukan kanssa palaveri ja Pertti jakoi sitten, että sä kirjoitat tohon lavasteeseen ja noille rekvisiitoille ja sä kirjoitat tohon ja mä kirjoitan näin. Ja tällä lailla se jotenkin pyöri aika mukavasti. No sitten Jukka oli jäänyt pois ja mä en ollut myöskään enää niin aktiivisesti mukana siinä, että Inkeri Pilkama ohjasi näitä spedesouta. Ja Pertillä ilmeisesti jatkui tämä sama systeemi, että se oli tilannut lavasteita ison studion ihan täyteen, mutta käsikirjoituksia oli vain yhteisketsiin. Jolloin ne teki semmoisen ohjelman, että ne Simon kanssa käveli ne lavasteet läpi ja katsoi, että tässä on nyt tämmöinen verstas. Tässä me seuraavalla kerralla näytellään hauska juttu, että sä oot semmonen ja semmonen. Ne meni läpi lavasteesta toiseen ja kertoili, että mitä tullaan tekemään. Ja sitten tulee viimeisen lavasteeseen, jolloin Pertti sanoi, että joo, että tää me näytellään nyt pois. Ja sitten tuli yksi sketsi. Mä joudun pikkasen alta vastaajaksi. Silloin ne toimitusjohtaja Pentti Hanski ei ilmeisesti tiennyt, että mä en enää vastannut niistä tuotannosta. Kun näki mut sen ohjelman ulostulon jälkeen, niin sehän ehti haukkaa puoli tuntia mua. Mitä hittoa tää tämmönen tuhlaileminen on? Olimme kotkalainen bändi ja soittelimme 60-luvulla sikäläisessä seurahuoneella ja Spede oli ilmeisesti kuullut meistä jotakin ja eräänä iltana tuli kuuntelemaan meitä sinne. Ja illan päätteeksi hän ehdotti, että tulisimme mukaan hänen ohjelmansa Radion Ruljanssiriiheen. Totta kai lähdettiin mukaan ja tehtiin varmaan vähän yli vuosi hommia siellä ja näihin aikoihin tuli myös Junnu Vainio mukaan ja lauloimme siellä jo ja hän itse lauloi muun muassa ensimmäistä kertaa tämän hirvenmetsästyksen itse lauloi silloin. Sieltä siirryimme sitten Speden mukana, kun Spede alkoi tekemään TVn puolella Speden Saluunaa. Ja siinä tuli 50 pientä minuuttia sun muuta. Ja oltiin Speden ohjelmissa yli 100 ohjelmaa. Ja Speden Saluunaa tehtiin aivan alkuaikoina sitten niin joku ohjelma ykkösen tiloissa. Ja siellä tekniikkapuoli veisteli, että juu, että pari ohjelmaa, niin ideat on loppu. Spede vaan totesi tähän, että sitten täytyy keksiä lisää. Ja joskus oli ohjelmat kirjoitettu myös, ohjelman kulku kirjoitettu Tupakka-Askin kanteen, takakanteen. Ja eräänäkin aamuna joku tiedusteli, että onko tänään pääkirjoitus vai käsikirjoitus. Mä en totisesti tuntenut Pertti Pasasta ihmisenä en ollenkaan. Me tavattiin aina, kun kuvaukset alkoi, niinä päivinä, jolloin kuvattiin, ei me keskusteltu keskenämme mistään muusta kuin Turhapuron kunkin kohtauksen aiheesta. Ja sitten me erottiin, kun kuvaukset päättyi. Ikinä ei
tavattu eikä juteltu vapaa-aikana Pertin kanssa.